Minun nimeni on Tuure Parviainen. Olen tällä hetkellä ruokajärjestelmän aine- ja ravinnevirtojen tutkija Helsingin yliopistolla Agfore-tohtoriohjelmassa. Tänään puhun teille ruokajärjestelmän kierrätyshaasteista. Olette varmaan kuulleet jätehierarkiasta, mutta voidaan ajatella, että ruokajärjestelmälle on olemassa oma jätehierarkiansa. Tässä käytännössä ruoka on korkein arvoisinta, sen jälkeen rehu, sitten fosfori ja typpi, lopulta energia ja viimeisimpänä tietysti jäte. Eli käytännössä me tavoitellaan ruokajärjestelmän kierrätyksessä sitä, että me voidaan palauttaa tuotteita takaisin aina mahdollisimman korkeaseen luokkaan tässä jätehierarkiassa. Käytännössä moni, joka päättyy jo ruuaksi tai rehuksi, niin sehän ei käytännössä koskaan näy missään jätetilastoissa, koska sille on jo löydetty käyttö. Typpi ja fosfori on erityisen tärkeitä maatalouden tuotannolle ja sen takia niiden korvaaminen on ensisijaisen tärkeää, jotta me voidaan ylläpitää nykyistä tuotantokykyä tai kasvattaa sitä. Ja tässä muistutuksena siitä, kuinka käytännössä peltokasvien tuotantokyvylle typen avulla voidaan käytännössä määrittää hyvissä olosuhteissa tuotannon määrä, jos muut tekijät ei sitä rajoita. Sen takia sen kierrättäminen on hyvin tärkeää. Minkä takia me halutaan sitten vähentää panosten käyttöä eikä vaan käytetä maksimaalista määrää panoksia ja minkä takia kierrätystä yleensä tehdään, on ympäristövaikutuksen vähentäminen. Tässä kuvassa on esimerkki Itämerestä vuodelta 2010, kun siellä oli melko massiivisia leväkukintoja. Ja käytännössä Itämeren alueen maat sen takia on sopinut sääntöjä, joilla vähennetään ravinteiden käyttöä. No, minkä takia kierrätystä ylipäänsä tarvitaan ja mistä ne resurssit kierrätettäväksi sitten oikein tulee? Tässä kuvassa on 2 kaaviota, A- ja B-osa. Ja A-osa käytännössä kuvastaa kasvintuotantoa, jossa esimerkkinä on maissi. Ja B-osa esittää käytännössä kotieläintuotannon. Ja esimerkkinä tässä on lihakarja. Nämä on 2 aika äärimmäistä esimerkkiä, mutta se hyvin kuvastaa sitä, kuinka erilaisia tavallaan sivuvirtoja meillä muodostuu riippuen siitä, minkälaisia tuotteita kuluttajat lopulta haluaa kuluttaa. Eli tässä kuvassa on käytännössä käytetty typpeä kuvastamaan näiden virtojen suuruuksia. Kun katsotaan täältä vasemmasta reunasta, niin se alkaa 100 typpiyksiköllä, josta sitten kasville päätyy 86 kiloa, syötävälle osalle 65 kiloa ja noin 3 kiloa päätyy siitä sitten ruoan prosessointihävikkiin. Sen jälkeen 20 kiloa siitä päästyy ruokajätteeksi ja 42 kiloa lopulta kuluttajien syötäväksi, joka sitten päätyy jäteveteen. No, erona sitten tähän lihakarja-esimerkkiin, jos tuossa kasvipohjaisessa päätyy näille kuluttajille 42 kiloa siitä alkuperäisestä typestä, niin tässä lihakarja-esimerkissä päätyykin vain 11. Eli siinä on paljon enemmän näitä hävikkivaiheita ja niiden osuudet on hyvin erilaisia. Ja näin ollen se typen käytön tehokkuus näille lihatuotteille on huomattavasti alhaisempi. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, on sitä, että nämä hävikit, niin niistä sitten muodostuu ne sivuvirrat, mitä me voidaan kierrätyksessä käyttää. Jos me ajatellaan ruoantuotantoa yleisellä tasolla ja siitä, millaista se on tällä hetkellä ja mitä se voisi tulevaisuudessa olla, niin tärkeätähän siinä nimenomaan on tämä resurssien älykäs käyttö. Eli me pyritään siinä jätehierarkiassa mahdollisimman korkealle. No, nykyään tämmöinen perinteinen prosessi ruoantuotannossa on semmoinen, että meillä on jokin päätuote, sitten meillä muodostuu sivutuotteita ja jätteitä. No, tulevaisuudessahan tietenkin haluttaisiin päästä tilanteeseen, missä meillä on ainoastaan näitä päätuotteita. Eli silloin me maksimoitaisiin näiden kasvipohjaisten raaka-aineiden hyötykäyttö, suunnitellaan ruoan prosessointi uudelleen vastaavaan tätä ajatusta ja muutetaan nämä
tuotteet ja jätevirrat päätuotteeksi. No, mistä me voidaan sitten kierrättää, jos kierrätystä halutaan tehdä? Kun me ollaan nykyään tämän perinteisen mallin mukaisia, silloin ne suurimmat lähteet on esitetty tässä kuvassa. Käytännössä kotieläinten lanta, metsäteollisuus, kotitalouspalvelusektori, puhdistamolietteet ja ruokateollisuuden sivutuotteet on ne suurimmat lähteet. Käytännössä näistä lannan kierrättäminen olisi se kaikista tärkein, jos me katsotaan sitä mittakaavaa. Kuinka me voidaan parhaiten parantaa tehokkuutta, niin on parantaa lannan kierrätystä. Jos me optimaalisesti voitaisiin hyödyntää nämä kaikki, niin me voitaisiin korvata noin 10-20% maatalouden typestä ja yli 100% fosforista. Eli käytännössä me voitaisiin vähentää niitä panoksia, mitä me tarvitaan tämän ruokajärjestelmän ylläpitämiseksi tai nykyisen tuotantokyvyn ylläpitämiseksi. Minkä takia sitten tämä kotieläinlanta, mä oon listannut sen tänne ongelmaksi tai resurssiksi, niin se johtuu siitä, että vaikkakin sitä lantaa on paljon ja totta kai sitä käytetään pelloilla lannoitteena, mutta kotieläinlanta kuitenkin keskittyy niille alueille, missä ne kotieläintilat on. Käytännössä näistä kuvista, kun nämä laittaa yhteen, niin saa sellaisen kuvan, että se on käytännössä tuo Länsi- ja Pohjois-Suomen alue, missä valtaosa kotieläintiloista on, mutta sitten taas kasvintuotanto onkin enemmän täällä Etelä-Suomessa. Eli meillä on tämmöinen ero näiden tilojen sijainnissa ja se johtaa siihen, että sitä lantaa ei voida silloin optimaalisesti käyttää. Ja minkä takia niitä ei sitten kuljeteta vaan sinne, missä niitä pitäisi käyttää, niin käytännössä lietelannassa tai muissakin lannan muodoissa on yleensä hyvin paljon vettä ja se tekee niiden kuljettamisesta kallista. Eli käytännössä, jos me lasketaan typelle ja fosforille niiden arvo perinteisten tai kemiallisten lannoitteiden mukaan, niin silloin missä vaiheessa viljelijän näkökulmasta se muuttuu kannattamattomaksi, niin on käytännössä, jos se kuljetusetäisyys on enemmän kuin 5 kilometriä. Eli tämä kannustaa käytännössä viljelijää ja kaikkia muitakin toimijoita, joilla on pellolle levitettäviä orgaanisia massoja siihen, että se, mihin ne levitetään, niin on mahdollisimman lähellä sitä pistettä, missä ne muodostuu. Ja sen takia se kotieläintilojen sijainti on yksi erittäin, tai oikeastaan kaikkien näiden yksiköiden sijainti on erittäin tärkeä, jos me halutaan maksimaalisesti ne hyödyntää. Sitten jos meillä on tällaisia prosessointilaitoksia, niin kuin vaikka biokaasulaitoksia, joissa käsitellään orgaanista materiaalia, niin silloin mittakaava on se, joka ratkaisee kannattavuuden. Ja kun me katsotaan käytännössä tässä X-akselilla on esitetty eri kokoluokat, eli se on tonneissa, kuinka paljon käsittelylaitos käsittelee niitä. Ja sitten tämä punainen viiva käytännössä esittää katetta. Ja tästä aika nopeasti, kun tätä kuvaa tutkii, niin saa sen kuvan, että mitä isompi laitos, niin sitä kannattavampi se todennäköisesti on. Johtuen tästä, kun me katsotaan kuljetusetäisyyttä, niin se näyttää erikoiselta, että ensin se kuljetusetäisyys nousee melko nopeasti tuonne 25-40 kilometriin, ja sitten sen jälkeen se ei enää kasva. Ja mistä tämä johtuu, on siitä, että jos meillä on ympyrä kartalla ja katsotaan kuinka paljon siellä on peltoa, mihin voisi levittää biokaasulaitoksen mädätettä, niin kun sen ympyrän halkaisija kasvaa, niin se pinta-alahan kasvaa huomattavasti nopeammin ja näin ollen sinne mahtuu enemmän peltoalaa, kun se kasvaa tietyn kokoluokkaa suuremmaksi. Ja näin ollen käytännössä ne biokaasulaitoksen kuljetuskustannukset ei kasva enää tietyn kokoluokan jälkeen. Käytännössä kun päästään tuonne noin 5000 tonniin, niin siitä ylöspäin niin ne kustannukset kasvaa melko vähän suhteessa sitten taas silloin, kun ollaan siellä pienessä luokassa. Eli nämä johtaa siihen, että isomman laitoksen käyttäminen on kannattavampaa, ja se johtaa myöskin siihen, että jos on isoja laitoksia, niin silloin ne ravinteet keskittyy mahdollisimman pienelle alueelle, koska niilläkin on myös motivaatio yrittää minimoida se kuljetusetäisyys ja näin ollen minimoida se kuljetuskustannus. Sen lisäksi, että tämä keskittyminen on monesti kannattavaa,
niin orgaaniset haitta-aineet on semmoinen asia, joka monesti nousee esille, kun kierrätyksestä puhutaan. Eli meillä on monia erilaisia yhdisteitä, jotka on haitallisia tai niihin liittyy joitakin riskitekijöitä. Tässä on luettelo ja esimerkkejä sellaisia, mistä näitä päästölähteitä on ja mitä yhdisteitä niissä on ja kuinka ne biohajoaa ja kuinka haitallisia ne on. Ja se suurin ongelma näissä on se, että meillä ei oikeastaan ole kunnollista tietoa siitä, että mikä olisi se määrä, mitä me voidaan hyväksyä. Esimerkiksi vaikka peltomassa. Ja monesti ne määrät, mitä vaikka jätevesilietteissä on erittäin pieniä. Samalla lailla kuin vaikka raskasmetallien osuus on erittäin pieni. Mutta näistä me ei oikeastaan osata sanoa, että mikä pitäisi olla se määrä, mikä me sallitaan. Näitä käytännössä löytyy kaikkialta, koska niitä on myöskin ihan laskelman seurauksena päätynyt maaperään, jolloin niitä on helppo löytää kaikkialta, mutta on erittäin vaikea sanoa, että kuinka haitallisia ne on. Kuitenkin yleisen käsityksen mukaisesti ne ei aiheuta yleensä ongelmaa sille kierrättämiselle, vaan ne pysyy sellaisissa rajoissa, että se ei ole ongelma. Mutta näihin kuitenkin liittyy paljon kysymyksiä, joita ei ole vielä täysin ratkaistu. Jos me katsotaan tätä ruokajärjestelmää kokonaisuutena, niin me nähdään, että eläimet syö huomattavasti enemmän ruokaa kuin ihmiset, ja ne tuottaa melko vähän lihaa. Eli käytännössä tämä rehun muuntosuhde lihaksi on kotieläintuotannossa alhainen, ja sen seurauksena meillä syntyy hyvin paljon lantaa. Sitten kun nämä kotieläintilat on keskittynyt pienelle alueelle, niin meillä on haasteita saada sitä kierrätettyä sinne, mistä siitä olisi suurin hyöty. Mitä meillä sitten on näitä muita jätesivutuotevirtoja, niin koska niiden massat on niin paljon pienempiä, niin ne on huomattavasti helpommin ratkaistavia. Eli käytännössä lannan ravinteiden kierrättäminen on oleellinen osa ratkaisua ja se on globaali haaste, johon meidän tarvitsee vastata. Kiitoksia teille mielenkiinnosta. Hei, mun nimi on Kari Koppelmäki ja toimin täällä Helsingin yliopistossa jatko-opiskelijana Akfore-ohjelmassa. Oma tutkimukseni liittyy ruokajärjestelmän paikallistamisen vaikutuksiin ravinteiden kiertoon. Nyt esittelen teille esimerkin ravinteiden kierrätyksen tehostamisesta yhdistettynä uusiutuvan energian tuotantoon. Käytän esimerkkinä tätä Paloporo agroekologista symbioosia, josta teillä on ollut lyhyt tämmöinen animaatio siellä materiaaleissa, josta näette tarkemmin tämän symbioosin toiminnan. Eli tavoitteena tässä on ollut lisätä tuottavuutta, lisätä satoa, vähentää hävikkiä ja samalla tuottaa uusiutuvaa energiaa. Mä esittelen nyt teille tänään symbioosin ravinnekierron yksinkertaistettuna. Luomukasviviljely täällä symbioosissa noudattaa tämmöistä aika lailla normaalia eteläsuomalaisen luomukasviviljelytilan viljelykiertoa, jossa ensimmäiset pari vuotta on viherlannoitusnurmia, jonka jälkeen tulee viljakasvi, sen jälkeen palkokasvi tai palkovilja ja sitten taas viljakasvi, jonka yhteydessä kylvetään sitten seuraavien vuosien viherlannoitusnurmet taas. Ravinnehuolto perustuu pääasiassa biologiseen typensidontaan, mutta täällä on käytetty myös sitten jonkin verran orgaanisia lannoitteita ja lähitalleilta saatavaa hevosen lantaa. Vilja myydään tai on myyty myllyihin ja osa on mennyt sitten rehuksi lähellä sijaitsevaan luomukanalaan, joka käyttää myös tiivisterehua, jota kautta tulee lisää ravinteita tähän viljelyjärjestelmään, mutta lanta palautetaan sitten takaisin tänne kasvinviljelyyn. Typpilannoitus perustuu pääosin biologiseen typensidontaan, eli nämä viherlannoitusnurmet toisen kasvuvuoden jälkeen kynnetään maahan ja sitten seuraavan vuoden vilja ottaa ne ravinteet sieltä kasvuunsa. Suhteessa siihen sidottuun typpimäärään niin se on aika tehotonta ja riskinä on sitten melko suuret hävikit ympäristöön. Tuossa näette oikeassa alakulmassa typpi- ja fosforitaseen nykytilanteessa kilo per hehtaarin muodossa. No sitten kun tämä symbioosi on täydessä toiminnassa, niin sinne tulee leipomo, joka tosi ei vaikuta näihin ravintekiertoihin paljonkaan, mutta sitten tämä biokaasulaitos, sillä on suuri merkitys tässä. Se tulee
hyödyntämään sen hevosenlannan, eli sen sijaan, että se hevosenlanta ja kananlanta menee sinne peltoon, niin se tuodaan tänne biokaasulaitokseen syötteeksi. Sen lisäksi nämä viherlannoitusnurmien biomassa korjataan talteen ja hyödynnetään ja käytetään syötteenä siinä energiantuotannossa. Ja sen energiantuotannon jälkeen mädätysjäännöksen muodossa ne ravinteet palautetaan tänne viljelykiertoon viljakasveille. Sen ansiosta pystytään paremmin kohdentamaan ne ravinteet siinä viljelykierrossa ja kasvattaa luomuviljan satoja ja samalla vähentää sitten sitä hävikkiä ympäristöön. Tuossa näette sitten nämä ravinnetaseet, mitä ne on sen jälkeen, kun tämä symbioosi on täydessä toiminnassa, ja voidaan huomata, että niin typen kuin fosforin osalta tase pienenee merkittävästi. Tässä on sitten vielä kuvattuna nämä typpi- ja fosforivirrat nykytilanteessa, ja sitten kun symbioosi on toiminnassa, niin tarkemmin jos kiinnostaa, niin voitte katsoa näitä lukuja, mitä se on silloin, kun on otettu kaikki nämä tekijät huomioon. Tämä on maatilalle realistinen vaihtoehto, koska siinä on mukana muitakin toimijoita. Kaikkea tätä biokaasun tuotantoa ei tarvitse tehdä maatila yksi, mutta se biokaasun tuotanto mahdollistaa orgaanisen lannoitteen suurelle pinta-alalle, tälle luomukasviviljelytilalle, joka taas sitten mahdollistaa suuremmat sadot. Kananlanta saadaan levitettyä suuremmalle alalle verrattuna siihen, että se kanala levittäisi omalle peltoalalle kaiken sen kananlannan, joka aiheuttaisi sitten mahdollista fosforin kertymistä. Hevosenlannalle saadaan järkevä käsittely ja kaikki nämä yhdessä niin pienentää ravinnehävikkiä. Ja tämä uusiutuva energian tuottaminen monipuolistaa tilan toimintaa ja tällä tavalla maataloudesta saadaan energian kuluttajan sijasta energian tuottaja. Tämä on myös monistettavissa muualle, erityisesti kasvinviljelyvaltaisille alueille. Eli noista taulukoista nähdään, eli meillä täällä Suomessa on aika paljon tämmöistä peltopinta-alaa, joka ei ole tällä hetkellä ruoantuotannossa ollenkaan. Eli osalta näistä peltopinta-alasta voitaisiin kerätä sitä biomassaa energiantuotantoon ja sitten sen jälkeen ne ravinteet palauttaa viljelykasveille ja korvata tällä tavoin sitten myös mineraalilannoitteita. Kiitos.